HSL pöllitä Leevin kuvan ilman lupaa? Mä ajattelin, että ne on ottanut multa sen luvat, tai mä ajattelin, että miten ne on saanut sen ja miksi ne on ottanut sen. 13-vuotias Leevi katsoi kouluaamuna bussiaikatauluja ja huomasi samalla pikaratikka-mainoksen, jossa oleva kuva näytti tosi tutulta. Niin sit mä huomasin, että joo, tää on sama kuva. Leevin ottama kuva oli siis päätynyt mystisesti mainokseen ilman lupaa. Kun Leevin äiti sit oli yhteydessä HSL:ään, eli Helsingin seudun liikenteeseen, ne pahoitteli asiaa ja sanoi tapahtuneen olleen vahinko. Ilmeisesti pikaratikan avajaispäivänä otettuja kuvia oltiin käytetty apuna mainoksien ideoinnissa, mikä on ihan sallittua, mut sit jollain ihmeen kaupalla tää Leevin kuva oli päätynyt ihan mainokseen asti. HSL vastasi siihen ja laittoi sitten siihen kuvaan sen mun nimen.